No niin, nyt on kuule tämmönen ostospäivä tänään. Eilen käytiin tuossa Printsportilta vähän hakemassa tavaraa, mutta tänään sitten mennään paikalliseen autotarvikeli tai moottoriurheilutarvikeliikkeeseen Björk Motorsportilta hakea sitten vähän uutta mokkarattia ja sirpalekalvoa etulaseihin ja turvakaaripehmustetta ja luukkujen kiinnikkeet ja jotain muuta mitä sieltä nyt sattuu, jotain pientä tarviketta sitten taas jäämään kätteen. Sen jälkeen sitten käydään hakemassa Motonetista vähän pientä tarviketta sitten pohjatöihin ja sitten vähän ehkä jotain perusmattamusta kilikalia, että saadaan vähän siistittyä noita jotain paikkoja ja tälleen. Että autohan edistyy pirun hyvää tahtia ja et kyllä se tätä vauhtia, jos vaan hommat jatkuu, niin kuule multialla ollaan valmiina ja kerkeetä ja vielä kuule iskariklikkejä säädellä edellisellä viikolla. Et nyt olisi tosiaan tarkoitus perjantaina lyö vähän maalia päälle koriin ja sen jälkeen sitten yksittäiset peltiosat toimittaa vielä Mikolle maalaukseen, että se kori kun jää meille, niin me pystytään kasaamaan se alusta loppuun sitten valmiiksi. Sitten vaan kun Mikolta saadaan osat maalauksesta, niin lyhyen lokasuojat ja konepellit ja puskurit ja ovet paikalleen. Kylläpä vain. Mut ei mitään, jatketaan.